Sunnuntai, vlog. Täällähän ollaan kalaluolossa ja katsokaa. Nyt on kalaluolla tullut vitriini. Kelaat. Vähän perho. Perhorasiat siellä, mutta ensimmäiset perhot, mitä on itse tehnyt. Niin siellä on semmosia ja... Emäntä osti uuden kirjahyllyn, niin... Minähän otin sitten tämän vitriinin tänne kalaluolle. Siinä tuli vähän tilloa tuohon niin tavaralle ja... No, tillo ja tillo. Kyllähän tuonne vielä... No, kyllä sinne jonkun verran vielä tavarata mahtuu, mutta... Mikä se täällä tuhissa? Kalaukko. Siellä se tuleva kalaukko. Kalaukko, joo. Hiela on semmoinen. Lähettäpä myö... Ei mitieltä niin... Lähettäpä pois. Lähettän tuota ulos nyt. Että Eemin kanssa ulos. Siellä on muuten vehket palaamina. Huomenna siellä on ahkiot ja repuut ja huomenna lähdetään tuossa pilikki homma. Elää takaisin lähes. Lähettää tänne päin. Tänne päin. Linnut laulaa jo ja kevät tulla. Siellä mennään pikkukoon kanssa. Lähäsin kävellä. Pihalla vietetään aikkoon. Kyllä. Eikä tässä sen kummasempia. Tosiaan ja tota... Oho! Jäitkö karkkuun? Tosiaan niin siellä on Palajärvellä nyt verkkokauppa saatu aaki ja ne on siellä värkännyt aakisen ja tuota niin sinne on lisätty sitten noita pottukorasetteja. Sinne tullaan vielä lisää niitä, että tullut niitä lisse, niitä kaikkia settejä, jossa vaiheessa saattaa tulla noita pottukora kalastaa huppareita ja pipoja ja sun tämmöstä vielä, että kaiken näköistä sinne pikkuhiljaa tullut ja näin mitkästä. Huomenna sitten ajattelin lähteä uusia pilikkipaikkoja käy yhdellä toisella järvellä ja tota vähän testailemassa, että mitenkä siltä ruppesi irrottamaan, että nythän tuo on ruvennut pikkuhiljaa syömään, että kyllä se alakukaave on aika nihkeetä se touhu, että nyt on ahven ruvennut syömään jo. Merkkejä olemaan, että tuli tuommoista kuitenkin 400 grammaa pielletty sitä ahventa siitä, niin viime kerralla niin antaa jo vähän merkkejä paremmasta. Että kyllä se semmonen pannu, semmoinen 400 grammaa ahve alkaa olemaan hyvää sitä 200. Siitä kun se alkaa 250 grammasta ylöspäin olemaan, niin 400 jo lähentelemään ja siitä ylös, niin se on ihan hyvän kokoista ahventa jo. Viimeis olin semmoisella paikalla, että siinä oli aika isoja kaaria kaiju alla, että, mutta se oli niin myöhäistä päivää siinä vaiheessa, että se ei ottanut mihinkään, mutta monta kertaa nousi. Minun pitää sitten kahta, että minä saisin tuohon videolla sen näkymään sen kaijun, niin näkisi sitten siinä videolla niitä kaloja, kun ne noussut, että se on ihan mielenkiintoinen videopeli sinällään se kaijulla pilikki. Niin. Jotkuthan kun sanoo, että ei ole järkeä kaikua käyttää, että se on liian helppo, niin siitä puuttuu jännitys, niin sittenhän sinne vasta sitä jännitystä onkin, kun se kaiku on, niin kun sä näet, mitä sillä tapahtuu. Kaikuluottahan nimenomaan opettaa aika paljon kalojen käyttäytymistä, kun sä näet sinne veen alle, että mitä sillä tapahtuu, niin
se niinku siinä oppii sitä kalojen käyttäytymistä, miten se kala käyttäytyy milloinkin ja viehen, puhutaan eri viehen, niin mitä tapahtuu ja näin poispäin. Että ei se niin yksinkertaista ole, että jos sulla kaikuluottaa on, että kaikuluottaa on, että se takkaa sen, että sieltä niinku saalista suopi, että kyllä se on monta kertaa niin, että sitä ruvulta katellaan, kun se käy se kala sillä haistelemassa vähän sitä pilikkiä ja laskee tuo takaisin pohjaa, että ne kyllä tietää, ketkä kaikua käyttää, mutta ne puheet, niin kuin, että kaikun luottaan tekee sitä pilikkimistä helvetin helppo, niin on paska puhe. Näin Suomessa sanottuna. Mutta ei tässä mitään. Jatkellaan tällä pihalla touhuja ja ihmettelemistä ja tuota. Näin nikki. Sanoitko näin sinne? Hei hei! Hei hei kaikille! Hei hei kaikille! Äiti tuli sieltä. Äiti tuli. Mutsi tuli. Lähdetään mutsi. Mutsi tuli. Lähdetäänpä äiti jakaa tuomaan. No niin. Ei muuta kuin hei hei täältä. Hei hei.